Nyrkkeilyä kovatemposta, hauskaa, tästä hyvin fyysistä, saa purkaa hyvin energiaa ja kumminkin sitä hauskaa liikkumista ja pelejä samaan aikaan. Joo, itse olen harrastanut se 9 vuotta. 8-vuotiaana itse aloitin ja 12-vuotiaana aloitin kisaamaan. Otin noin 5 matsia, mutta se ei oikein uponnut, niin jatkoin sitten ihan kuntonyrkkeilyllä ja muutenkin sparraamalla täällä salilla pelkästään. Tämä on mielenkiintoinen ja monipuolinen laji. Pääsee kilpailemaan itsensä ja muiden kanssa. No, kilpanyrkkeily on ihan sitten, kun jonkun verran on täällä käynyt, niin pääsee ja mukaan voi katsoa, että mitä on kehittynyt. Ja sitten kun sinne menee, niin siihen valmistaudutaan kovasti ja sitten ensimmäiset matsit jännittää aika paljon ja siinä sitten se, kun kokemusta vähän karttuu, niin jänniskin vähän niin raukeaa siinä, mutta itsellä siinä on ollut silleen, että loppujen lopuksi vaikka jännittänyt aluksi matsi, niin sitten kun kehässä ollaan ja ekat löydit on vaihdettu, niin sitten ei enää jännitä. Tuntuu hyvältä matsata, kun siinä tulee sitä adrenaliinia. Itsessäkin, että pääsee jo matsaamaan jonkun kanssa ja pääsee testaamaan, että kumpi sitten on parempi, niin se on ihan mukava aina, niin näkee sen oman kehityksenkin sitä kautta. Nyrkkeilykoulu sai idean siitä, koska tuli monta kertaa harjoittelijoita, tuli kesken kaiken reeniin, eikä saanut kunnon perustekniikkaa niin kuin alkuun, vaan tuli aina kesken kaiken, että periaatteessa näytettiin peruslyönnit ja sen jälkeen normaali niin tekniikka ja aika huonolle painotteelle aina. Ei ollut semmoista, että olisi saanut hyvän perustekniikan ja sitten alkanut vasta isompi reenaaminen. Niin se on paljon parempi, että on pohja kunnossa, niin kun alkaa reenata. On pitkä aika opetella uusiksi kaikki. Nyrkkeilykoulu on kaikille yli 300-vuotiaille, oot sitten vasen tai oikeakätinen, nainen tai mies. Kaikille, jotka on nyrkkeilystä kiinnostunut, siellä tehdään peruslyönnit, käydään läpi, väistöt, kuntoa rakennetaan. Nyrkkeily perustuu kuntoon, että aina kun tuo väsyy, niin ei pysty lyömään. Kilpailutaustaisesti haetaan, sparria, ynnä muuta, paritekniikkaa. Nyrkkeily on erittäin hyvä ja motivoiva niin kuntoilulaji. Pyörii kovasukealueella hyvinkin paljon. Tulee lyhyet palautukset. Itse painoaikoina 97 ennen kuin aloitin nyrkkeily. Nykyään ottelusarja on 64 kiloa. Vanhojen sääntöjen mukaan kilpanyrkkeilyssä oli yläerä jo 34. Mä olisin täyttänyt kyseisenä vuonna 34 ja mä tuumistin, mä käyn kokeilemassa kilpanyrkkeilyä. Samana vuonna tuli kyllä sitten sääntömuutos 39 ikävuoteen, että saa nyrkkeillä. Eli mulle tuli lisää vuosia ja tällä hetkellä on 13 ottelua takana. Noin 4-5 ottelua vuodessa tahilla on ottanut.